käpin ja vähän jalalla. Ja sit vaan liikkeelle. Läpi sinne oikealle ja eteenpäin. Tässä luokassa on 36 lähtöä ja Marjo lähtö numero 24. Ja Fabion jälkeen. Ja luokka 2 on helppo A-lasten joukkoja ohjelma ja se on just the sauce. Tuomarit tuossa luokassa ovat tuomaripisteessä C, Sanna Andersson ja tuomaripisteessä M, Ulla Nurmi. Ja lähtömerkit tuossa radalla 2 on tuomarin pilvi, samalla kuin tässä radalla 1 on lähtömerkkinä sitten autotöö. Ja yksikönnettävä. Ohjelmassa suorittavat Pia Mäntekoski, Metsi K ja Helin Jälkeen Aino Lipsa.
vähän. Tämä kala on vähän aikaa työstä laukkaiden vasemmassa. Sekin kuvaa.